Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon täällä Mimmin kanssa tänään. No, se ei halunnutkaan tulla tähän videoon. Mä ajattelin tänään tulla puhumaan teille vähän mun ylikunnosta. Hei, voitko lopettaa? Mä laitan nyt käsirasvaa, niin hän ajatteli sitten pestä sen pois. Tosiaan mä ajattelin tänään tulla puhumaan teille ylikunnosta. Mä oon ite nyt aika lailla jo siitä palautunut, mutta siitä tulee mulle edelleen Instagramissa tosi paljon kysymyksiä. Niin mä vähän teiltä kyselinkin, että mitkä asiat teitä mietityttää siinä, ja sain ihan hirveästi kysymyksiä liittyen ylikuntoon. Kiitos tosi paljon teille niistä. Ja tosiaan tällä videolla mä aion nyt vastata niihin kysymyksiin ja kertoa mun oman kokemuksen siitä ylikunnosta ja siitä palautumisesta ja siihen joutumiseen ja mitä näitä nytten on. Mutta ei muuta kuin mennään kysymysten pariin. Elikkä ensimmäinen kysymys. Miten päädyit siihen, että olet ylikunnossa? Mä sanoisin, että se on oikeastaan todella monen asian summa. Ja ei ole mikään semmonen yksi juttu, että naps, tein näin, niin olen ylikunnossa, vaan siis monien vuosien aikana, kun tekee vääriä asioita tai ehkä enemmänkin kuin liikaa asioita, sitten se lopputulos oli toi ylikunto. Mä olin monen vuoden aikana jo tehnyt tosi paljon töitä, mä olin treenannut tosi paljon, syönyt ainakin välillä liian vähän, oikeastaan aika pitkäänkin sanoisin ennen sitä. Välillä ehkä nukkunut huonosti, välillä vähän enemmän, välillä vähän vähemmän, mutta just toi liikaa töitä, liikaa treeniä, liian vähän ruokaa ja huonosti niin kuin unta ja palautumista. Niin mä sanoisin, että se oli oikeastaan noiden asioiden summa aika lailla. Mitkä oli sun ekat oireet ja kuin nopeasti osasit reagoida niihin? Mä sanoisin, että ihan ekoja oireita on tosi vaikea määritellä, että milloin ne tuli, koska niin kuin sanoin, niin se on ollut monen asian summa ja monen vuoden aikana pikkuhiljaa tullut. Semmoiset ekat oireet, mitä mä muistan, niin on ne, että mä olin siis koko ajan kipeänä. Mulla oli yksi vuosi, kun mä söin varmaan 5 antibiootit, olikohan se vuoden vai 1,5 vuoden aikana, mutta siis kun mä olin vaan koko ajan kipeänä, just semmonen perus kuumeflunssa. Ja tota siis jatkuu monen vuoden ajan, mä sanoisin, että joku 2-3 vuotta meni silleen, että mä olin, jos mä en ollut joka kuukausi kipeä, niin vähintään joka toinen kuukausi. Ja hauska juttu, että sen jälkeen kun mulla toi ylikunto puhkesi, se puhkesi siis 2019 loppuvuodesta, kautta 2020 alkuvuodesta. No, sanotaan, että 2019 loppuvuodesta mulla oli niinku semmoset pahimmat oireet. Mitä mä olin sanomassa? Mitäköhän mä olin sanomassa? Kauhean ajatuskatkos. Mitä ihmettä? Siis mä en tiedä, että miten voi edes tulla noin vaan ajatuskatkos, mutta mä en siis oikeesti muistanut, mitä mä olin sanomassa, ja mun piti siis katsoa toi video ja stoppaa tää, että mä muistan, mitä mä olin sanomassa. Mutta siis sitä olin sanomassa, että silloin, kun mulla todettiin se ylikunto 2019 loppuvuodesta, niin sen jälkeen mä en oo kertaakaan ollut kipeänä. En niinku missään pienessä flunssassa tai ei niinku mitään. Nyt on sen jälkeen ainakin selkeästi osannut tehdä asiat paremmin. Mut mennään seuraavaan kysymykseen. Mistä huomasit, että sulla on ylikunto ja mistä voi tietää, että on tulossa ylikuntoon? No oli itse asiassa 2 eri kysymystä, mutta mä otan ne tähän samaan, kun ne on aika samoja. Kaikilla nuo oireet on vähän erilaisia, niin sinänsä se voi olla aika niinku vaikeeta huomata. Mutta mä sanoisin, että ehkä isoimpia juttuja on se, että jos sulla alkaa vaikka treenit menemään niinku huonompaan suuntaan, että sä et enää kehity treeneissä, sä et enää palaudu treeneissä, sä huomaat vaikka sun sykkeessä jotain muutoksia. No mulla oli just esimerkiksi toi, että oli koko ajan kipeänä. Kiva, kun tässä paistaa aurinko tosi pahasti, niin mä oon koko ajan varmaan tälleen siristelen silmiä täällä, mutta ei anneta sen häiritä. Mulla on muutenkin tälleen näin pienet silmät, niin sitten on koko ajan ihan tälleen kiinni. Mut joo. Niin kuitenkin nämä asiat on ainakin semmosia. Sit mä ehkä itse, jos mä nyt mietin sitä 2019 syksyä, niin en mä oikeastaan itse silleen epäily ylikuntoa, mutta jotkut mun tutut tai kaverit saatto sanoa, että sä oot oikeesti kohta ylikunnossa, jos sä jatkat tätä menoa. Ja mä kävin syksyllä lääkärissä, kun mulla oli vähän sellaista just niinku väsymystä ja tällaista. Ja sit se lääkäri teki mulle jotain masennustestiä ja tämmöstä, mikä se sit tyyliin, kun mä olin täyttänyt sen ja annoin sen silleen, se vaan heittää sen paperin siihen pöydälle ja oli silleen, että joo, et ei sun niinku masennusta oo. Mutta ehkä niin kuin mä sanoisin, että silloin syksyllä jo oli semmoista lievää uupumusta ja se lääkärikin silloin jo sanoi mulle, että
että okei, että sun on nyt pakko jättää jotain asioita sun arjesta pois, muuten sulla on oikeesti kohta joku paha uupumus. No kyllä mä siinä taisin joku yhden asian jättää pois, mutta en mä sitä sit kuitenkaan sen kummemmin miettinyt, ja sit se lopputulos oli se ylikunto. Et ehkä siinä syksyllä oli just toi treenitehot meni huonompaan suuntaan ja tuli väsymystä, ja sit toki se syke alkoi nousee silloin sitten, kun mentiin niin kun lähemmäs sitä pahinta aikaa. Ja sitten vielä tohon, että mistä huomasit, että sulla oli ylikunto, niin ihan semmonen viimeinen tikki, kun mä sit oikeesti menin sinne lääkäriin uudemman kerran sen muutaman kuukauden jälkeen, niin oli se, että kun mä menin treenille, mulla oli vähän semmonen väsynyt olo ja näin ennen treeniä, ei niinku siinä mitään. Ja sit mä aloin tekee sitä treeniä, mä tein vielä niinku yläkroppaa, et ei ollut edes mikään semmonen supersykettä nostattava treeni. Muistaakseni tein vielä jotain vinopenkkipunnerusta käsipainoilla, niin mä tein sitä yhden sarjan sitä liikettä, ja sen jälkeen mä olin silleen, että ei, että tästä ei tule mitään. Mua, niin kuin, mua pyörrytti, mua oksetti, musta tuntui, että mun niin kuin, kädet tyyliin tärisee, ja oli tosi semmonen niin kuin, heikko olo, ja syke oli tosi korkealla, vaikka siis mä oikeesti tein yhden sarjan vinopenkkipunnerusta. Siinä vaiheessa mä tajusin, että okei, että nyt ei oo kyllä kaikki kunnossa. Ja sit mä oon ite vielä semmonen tyyppi, että mun on niinku tosi vaikea, että jos mulla vaikka lukee kalenterissa, että tänään on treenipäivä, niin mun on tosi vaikea niinku sit olla tekemättä sitä, kun mä oon tavallaan jo päättänyt sen, että on treenipäivä. Niin vitsi, tossa vaiheessa se oli niin vaikeeta, että kun mä vielä olin jo siellä treenillä, ja mä olin silleen, että jes, että nyt on vähän väsynyt fiilis, mutta että yritetään vetää tää treeni kunnolla. Ja sit tossa vaiheessa, kun oli semmonen, että että mä yritän nyt tehdä tän treenin niin hyvin kuin mä pystyn. Ja sit kävi vaan sitä ajatuksia, että okei, vedän treenin, en vedä. Ja sit mä vaan päädyin siihen, olipa okei, sekavasti selitetty. Mutta siis kuitenkin, sit päädyin kuitenkin siihen lopputulokseen, että vaikka olisi tehnyt mieli vetää se treeni, niin mulla oli syke niin korkealla, että mä ajattelin, että oikeasti tästä ei tule yhtään mitään. Että mä oon jossain sairaalassa vielä, jos mä en nyt lopeta. Ja sit mä jätin sen treenin tekemättä, ja sit muistaakseni varailin aika nopeasti sit sitä lääkäriaikaa tosta. Ja en mennyt treenille. Ja mä muistan, kun mä vielä soitin tosta, kun mä lähdin sieltä treeniltä ja mä menin metroon ja mä soitan mun äitille silleen, että äiti, että mulla on ihan superhuono olo, että mä en tiedä mistä tää johtuu ja mä en tiedä mitä mä teen, että musta tuntuu, että mä kuolen ja mun syke on ihan tosi korkealla ja siis oli vaan niin, kuin niin paha olo. Mun on siis jotenkin tosi vaikea edes kuvailla sitä oloa, mutta mä vaan muistan, että se siis oikeesti tuntui siltä, että mä tyylin kuolen. Se oli aika pitkästi selitetty, mutta mennään seuraavaan kysymykseen. Mitkä tekijät koet niiksi, että tuli ylikunto? No niin mä ehkä tuossa aiemmin jo mainitsinkin, että mä sanoisin, että se on se monen vuoden summa, monen asian summa. Se, että tein liikaa töitä, liikaa treeniä, liian vähän ruokaa ja liian vähän sellaista palautumista ja semmosia niinku lepopäiviä ihan niinku kaikesta. Kauanko sulla kesti ne sairastelut, joista puhuit joskus? Ootko mitannut ferritiiniä liittyen tähän? Elikkä noi sairastelut, mistä mä just tossa äsken teille mainitsinkin. Niin mä sanoisin, että ne kesti siis jonkun 2-3 vuotta. Mä en edes tarkkaan muista, mutta mä muistan, että siitä kun mä olin lukiossa ja siitä tohon ylikuntoaikaan asti, niin oikeastaan se oli se, että kauan ne sairastelut kesti. Että mä olin aika lailla vähintään joka toinen kuukausi kipeä, ellen jopa joka kuukausi. Ja onko mitannut noita ferritiinejä liittyen tähän, niin silloin me kyllä otettiin verikokeita, kun mulla oli se ylikunto, mitä tää lääkäri määräs, mutta jos mä nyt en ihan väärin muista, niin siinä ei välttämättä tainnut olla jotain rauta-arvoja otettiin, mutta ei välttämättä ollut ferritiiniä. Nyt mä oon myöhemmin kuitenkin käynyt ottaa sen ferritiini, ja silloin siinä ei ainakaan ollut mitään ongelmaa, että se oli ihan normaali. Miten se oireili sinulla? Eli vähän mä noita oireita tuossa sivusinkin, mutta siis nyt vielä ehkä ne, mitä en vielä maininnut, niin voisin tässä vielä kertoa. Eli tosiaan no se syke oli yksi, no sit uni, siis mä en saanut nukuttua, mun oli tosi vaikea nukahtaa, mä nukuin tosi huonosti. Oli niinku tosi väsynyt koko ajan, mut sitten ei silti saanut unta. Sit mulle ei oikein ruoka maistunut, mun oli tosi vaikea saada niinku syötyä riittävästi. Ja nää on vielä kaksi sellaista tosi tärkeää juttua, että kun on toi ylikunto, niin olisi tärkeää nukkua riittävästi ja syödä hyvin. Sitten oli koko ajan vähän semmonen olo, että sä niinku elät jossain sumussa tai jotenkin silleen, että ei niinku ajatus kulkenut kunnolla. Ja oli koko ajan vähän semmonen, niinku, miten mä sanoisin, semmonen vähän niinku pöhnäinen olo tai semmonen jännä. Ja sit oli just tosi väsynyt, että tyyliin, no ehkä aamulla kun heräs, niin saattoi hetken olla semmonen vähän pirteempi olo, mutta siis muuten oli koko ajan niin kuin väsytti hirveästi, mutta sitten ei kuitenkaan oikein nukuttanut.
Ja sit mulla oli sitä, että just kädet tai jalat vapisee. Et jos mä vaikka istuin jossain silleen, että mulla ei jalat osunut ihan niinku kokonaan maahan, vaikka oli silleen vaikka niinku varpaat maassa, te tiedätte. Niin mulla siis jalat tärisi ihan koko ajan. Sit muistaakseni oli just sellaista lihassärkyä, nivelsärkyä. Sit väli saattoi olla just vähän sellaista lämpöä. No noin nyt ehkä niinku isoimpana tuli mieleen. Kuinka kauan sulla kesti parantua? Ottakaas mä nyt lasken. Elikkä 2019 loppuvuodesta tuli ne pahimmat oireet. 2020 kesällä mä menin tekemään ekoja semmosia kevyitä treenejä salille. Elikkä siitä meni niinku puoli vuotta ennen kuin mä palasin salille. Tai totta kai mä silloin tyylin kuukauden jälkeen olin jo salilla kokeilemassa, mutta sit mä totesin silloin, että ei se oikeesti ole järkevää, että kantsi uskoa sitä lääkäriä. Kuitenkin puoli vuotta olin kokonaan salilta pois. Sit sen jälkeen mä sanoisin, että vähän reilu puoli vuotta siitä vielä, niin oli semmoista, että välillä tuli semmosia pahempia jaksoja, että taas syke nousi tosi korkealle ja tuli vähän niitä ylikunnan oireita. Ei mitenkään niinku pidemmäksi aikaa, mutta just silleen jonkin verran. Että mä sanoisin, että munkin olisi kannattanut olla sieltä salilta pois pidempään kuin toi puoli vuotta, niin mä olisin todennäköisesti parantunut nopeammin. Mutta jos mä nyt tosta summaan, niin kokonaisuudessaan mä sanoisin, että joku vuosi, puolitoista vuotta, mitä siinä meni, että ei ole oikein ollenkaan sit enää niitä oireita. Liikuitko miten ylikunnon aikana? Silloin se lääkärihän sanoi mulle, että nyt ehdottomasti pitää tehdä semmoista PK-lenkkiä, eli tosi kevyitä kävelylenkkejä. Vitsi, mä en nyt muista, että mikä se oli se syke, mitä se sanoi, että sen yli ei saisi mennä, että pitää oikeasti olla tosi kevyttä. Olisiko ollut joku 120? Että niinku sen alle pitäisi pysyä syke, että niinku tosi tosi kevyitä ja sitten kun ylikunnossa vielä se syke nousi paljon helpommin, niin oikeasti aika kevyttä. Siis niitä mä niinku yritin tehdä, tollanen niinku käveleminen ja semmonen liikunta, niin ei ole mun lemppari liikuntamuoto, mut sit kun ei periaatteessa oikein muuta saanut tehdä, niin kyllä mä sitä sit jonkun verran tein ja uskon, että varmasti olisi ehkä vielä enemmänkin pitänyt tehdä, mutta yritin parhaani. Ja sit jossain vaiheessa siinä keväällä, niin sit mä aloin tekemään vähän semmosia kevyitä kotitreenejä. Mä muistaakseni senkin taisin kysyä siltä lääkäriltä, että onko ok tehdä niinku jotain. Ja sit ehkä se oli silleen, että no ei niinku kovin mielellään ainakaan mitään, missä syke hirveesti nousee, mut kuitenkin yritin niitä vähän tehdä ja luulen, että tosiaan jos en olisi niitäkään tehnyt, niin voi olla, että olisi palautuminen ollut nopeampaa. Mut en mä tiedä, siis nämä on kuitenkin tämmösiä spekulointeja ja kaikilla kuitenkin toi on niin yksilöllistä. Niin. Mut joo, pikkasen semmoista kevyttä kumpparimppaa, että sai vähän niinku tuntumaan johonkin lihakseen, että sit tuntui edes siltä, että olisi tehnyt jotain ja oli itsellään jotenkin vähän parempi fiilis. Niin kevyttä kävelylenkkejä. Pikkasen kumpparimppaa tosi kevyesti ja sit sen puolen vuoden jälkeen yritin mennä salille silleen aika kevyesti. Kuinka paljon kautta millä tavoin vähensit kuormitusta ylikunnon aikana? Yksi oli tietysti noi, että noi treenithän väheni ihan älyttömästi. Siis se oli myös alkuun tosi paha shokki, koska siis mähän olin sitä ennen ylikuntoa vielä treenannut ihan niinku överimääriä verrattuna vaikka siihen, mitä mä treenaan nytten. Se oli aika shokki, että yhtäkkiä sit sä et saakaan tehdä mitään muuta kuin kevyttä kävelyä. Ja sitten kun mulla se ylikunto todettiin, niin sit mä myös vaihoin sitä ennen mä tein niinku kuntosaliketjulla töitä personal trainerina, mut sit mä vaihoin semmoseen niinku ihan toimistotyöhön. Se ei ollut ainoa syy, että mä vaan sen ylikunnon takia vaihdoin, vaan siinä oli siis monia muitakin juttuja. Mutta kuitenkin mä koen, että se oli myös tosi hyvä valinta tossa vaiheessa, kun se, että jos mä olisin salilla pyörinyt ja hirveästi näyttänyt kaikkia liikkeitä ja opettanut muita, niin se olisi ollut henkisesti tosi vaikeeta, koska mä en itse pääse treenaamaan ja sitten olisi jotenkin tuntunut vaan tosi pahalta olla joka päivä katsomassa siellä muita treenaamassa. Sitten se myös just, että se, niin kuin, että mä en olisi ollut paikallaan ja olisin vaan koko ajan tehnyt, kun mun pitäisi nimenomaan ottaa ihan iisisti ja olla about tekemättä mitään ja syödä hyviä, nukkua hyvin vaan lähinnä. Plus, että toki se on aika stressaavaa myös tommonen kuntosali-PT-homma, kun siellä asiakkaat vaihtuu ja pitää saada uusia asiakkaita ja just niinku tän tyyppistä. Mut oikeastaan noi aika lailla, että just työnkuva vähän vaihtuu. No en osaa sanoa vähenikö työn määrä, mutta työnkuva vaihtui ja sai niinku siltä kantilta himmattua myös sitä liikuntaa ja muuta ja sit noi treenit jäi pois. Muutitko ruokavaliota kautta nousiko paino tai kertyikö rasvaa? No oikeastaan ruokavaliota mä en silleen varsinaisesti muuttanut. Et ehkä niinku se muutos oli just siinä, että se ruoka ei vaan mennyt alas.
Ja itse asiassa se, mikä mulla tuli ylikunnon aikana ja mikä on vähän jäänyt sen jälkeenkin, niin mun on edelleen vähän vaikea saada puuroa alas. Mä tykkäsin ennen sitä ylikuntoa ihan hirveästi puurosta ja se oli aina ihan parasta. Että mä tyyli illalla ootin, kun menin nukkumaan, että mä saan aamulla syödä puuroa mustikoilla ja raivustolla. Mutta nyt se on silleen, että mä pystyn sitä kyllä joskus syömään, mutta en välttämättä aamulla. Mutta ylikunnon jälkeen siis puuro oli niinku täysin no. Että ei niinku mennyt millään alas. Sitten myös vähän just joku tommonen riisikanasetti, mitä oli ennen syönyt tosi paljon, niin se alkoi myös vähän jotenkin tökkiin. Niin sit mä tein ehkä enemmän just jotain tällaisia makaronilaatikkoa ja vähän niinku erilaisempia ruokia niinku enemmän, mutta en tietenkään pelkästään, että kyllä siellä oli näitä ihan perusjuttuja mukana, paitsi puuroa. Ehkä niinku sanoisin, että iso juttu, mikä muuttui, niin oli se, että ei mennyt ruoka alas, niin söin paljon vähemmän ja sit koitin keksiä vähän enemmän niinku lisää vaihtoehtoja. Nousiko paino tai kertyikö rasvaa, niin mä sanoisin, että mä ehkä enemmänkin vaan laihduin sen ylikunnan aikana ja totta kai lihaksia myös vähän lähti siinä, kun et ei päässyt sinne salille treenaamaan. En oo siis ottanut mitään kehon koostumusmittaa, että en tiedä niinku siltä kantilta faktaa, mutta ainakin se ulkoinen olemus ja mitä niinku katsoo peiliin, niin varmasti jonkin verran lähti sitä. Ja en usko, että rasvaa ihan hirveästi kerty, varmasti kyllä jonkin verran, mutta enemmän mä sanoisin, että mä vaan laihduin, kun ei tullut oikein syötyä, mikä ei ole hyvä juttu. Musta tuntui siis sen jälkeen, kun mä menin just salille ja oli vaikka keväällä jotain kuvauksia, niin mulla oli vaan semmonen niin pieni olo ja sit musta tuntui niin pahalta, kun mä olin silleen, että missä mun kaikki lihaspaineet on ja missä mun lihakset on ja kaikki. Ja niin kuin, että mieluummin olisi sit ehkä vaikka ottanut sitä rasvaa vähän enemmän silleen, että olisi saanut paremmin säilyttyä sitä lihasmassaa ja syötyä, mutta se on mitä se on ja näin mulla. Oliko sinulla turvotusta kautta pöhöttyneisyyttä esim. Kasvoissa ylikunnan aikana? No tätä mä en oo silleen varsinaisesti kyllä miettinyt, tai voi olla, että mä en enää muista, mutta totta kai siis varmasti, kun ei ehkä liikkunut ihan yhtä paljon ja samalla tavalla kuin ennen, niin kyllä mä sanoisin, että sitä nestettä myös kertyi sinne kroppaan, mutta ei sekään nyt ollut mikään semmonen kovin paha. Ehkä vähän pöhöttynyt nesteinen olo, mutta sitten kun pääsi taas liikkumaan, niin sillähän se lähti ja sit myös tohonkin, mitä sanoin äsken, toi lihasten lähteminen, niin kyllä varmasti jonkin verran lihasta lähti, mutta olihan se myös se, että kun ei ollut mitään painetta siellä lihaksissa, niin totta kai se myös vaikuttaa siihen fiilikseen, kun katsoo peiliin. Oliko sulla sykkeet tosi ylhäällä vai sit taas tosi alhaiset? Mulla ne sykkeet oli ylhäällä. Mulla itse asiassa lääkärissä silloin testattiin noita mun sykkeitä, ja jos mä nyt ihan oikein muistan, niin mulla oli joku 80 ne sykkeet, kun mä makasin paikallaan, sitten ne oli joku 90, kun mä istuin, ja sitten kun mä nousin niinku tuolilta seisomaan, niin ne nousi, oliko se 120 vai 130, jompankumpaan. Ja sitten siihen vähän reilu sataseen ne muistaakseni sitten tasottu, kun seisoi siinä hetken, mutta et joo, kyllä ne oli aika ylhäällä. Et tiedän, että joillakin on ylikunnossa ollut vieläkin korkeampia sykkeitä, mutta jos vertaa ihan normisykkeisiin, niin kyllä nääkin oli silleen, että tuntuu. Ja vaikuttiko se sun leposykkeeseen tai treenisykkeeseen? No tuohon leposykkeeseen mä nyt vastasinkin, ja treenisykkeeseen, niin totta kai kun en päässyt treenaamaan, niin en osaa suoraan sanoa, että mitä se silloin olisi ollut, mutta silloin kun vedin sen viimeisen treenin ennen sitä treenitaukoa, niin silloin oli syke todella korkealla, eli en tiedä mitä se oli, mutta voin sanoa, että paljon pahempi kuin jonkun rankan kyykkysarjan jälkeen, et ei niinku yhtään semmonen, mikä tuntuu normaalisti rankan treenin jälkeen. Tuntuu, että ei saa henkeä, kun se syke oli niin korkealla. Ja totta kai sitten niissäkin, kun just teki vaikka niitä kotitreenejä, niin tuntui, että piti tosi paljon himmailla, että tosi nopeasti se syke sit lähti nousee ihan jostain pikku kumpparijumpasta, tai kun teki niitä kävelylenkkejä, niin tuntui sielläkin, että just syke lähtee nousemaan. Ja miten huomasit eron ylikunnon ja NS-arkiväsymyksen välillä? Tämäkin on vähän semmoinen kysymys, että se on tosi vaikea niinku kuvailla, mutta toi oli siis, se oli erilaista väsymystä, että se oli niinku paljon sellaista pahempaa väsymystä, että normi arkiväsymys on semmoinen, että on vähän semmoinen, että ei nyt oikein jaksa, mutta tuossa ylikunnassa oli just semmonen, että tuntui, että oikein aivot ei raksuta, että oli semmonen niinku aivosumu. Ja sitten oli niinku just koko ajan väsynyt, että vaikka sä olit nukkunut hyvin, niin sä olit väsynyt. Sua niinku väsytti ihan koko ajan. Sitten se oli semmonen väsymys, että vaikka oli tämmönen paistaa aurinko ja ihana sää ja elämä hymyilee, niin oli silti, että oikein semmoiset hyvät asiatkaan, niin ei ehkä tuntunut sit niin hyviltä kuin
oli jotenkin niin väsynyt silleen yleisesti ja ei jaksanut ehkä samalla tavalla niin kuin innostua asioista. Ja mä muistan, että kun mekin äänitettiin meidän podcastia, niin mulla oli sielläkin semmoinen fiilis, että mä en tyyliin sen jakson jälkeen muistanut, että mitä mä olin sanonut, kun mä olin jotenkin niin väsynyt. Miten lähdit palautumaan ylikunnosta? Kauan vei aikaa No tähänkin mä osittain oon ehkä vastannut jo, mutta jos mä nyt lähden tiivistämään, niin noin vuosi, puolitoista vuotta jotain siltä väliltä, että tavallaan on about kokonaan palautunut siitä. Toki mä uskon, että välttämättä siitä ei ehkä niinku ihan kokonaan pysty palautumaan, että voi olla, että mun kroppa herkemmin reagoi edelleenkin tiettyihin juttuihin, mutta nyt mulla ei ainakaan oo ollut moneen kuukauteen niitä oireita. Niin silleen voin sanoa, että on aika lailla siitä palautunut. Ja mikä se eka kysymys oli, mistä tietää, että on päässyt eroon ylikunnosta ja parantunut täysin? No ainakin just se tietysti, että noi oireet on helpottanut, pystyy treenata silleen, että ei niinku sykkeet nouse tosi paljon. Et mulla oli esimerkiksi silloin alkuun, kun mä aloin treenaa salilla, niin en mä uskaltanut tehdä mitään vaikka tämmösiä. No ihan alkuun niin en uskaltanut mitään kyykkyjäkään tai tämmösiä. Mutta sit vielä pidempään mulla oli tauolla kaikki tämmöset, vaikka niinku bulgaarialaiset tai tämmöset, että mä teen eka toisen jalan ja sit mä teen toisen jalan, koska sit tuntuu, että se syke nousee niinku ihan ekstra paljon. Ja nyt pystyy tekemään jo niitäkin. Siis se, että olo paranee, on oikeasti semmoinen normaali, pirteä olo, ei ole aivosumu, ei ole noit mitään muitakaan oireita ja sä pystyt treenata. Ja sitten just se, että tää tämmönen palautunut ja normaali fiilis, niin että se on oikeasti kestänyt niinku monia kuukausia. Että just se, että välillä saattoi silloin yhdessä vaiheessa vaikka sanotaan 2020 loppuvuodesta, niin sanotaan vaikka, että siinä saattoi mennä vaikka lokakuu, marraskuu, et ei ollut mitään oireita, mutta sitten joulukuussa taas tuntui, että pitää ottaa vähän breikkiä treeneistä enemmänkin kuin yksi päivä. Ja en mä tiedä, joillain voi toki olla varmasti silleen, että on monta kuukautta taukoa ja sitten tuleekin niitä oireita, että se on tosi yksilöllistä ja mä en ole muutenkaan mikään lääkäri, niin en tietenkään sata varmasti pysty tuohon sanomaan, mutta mun omasta kokemuksesta niin vastaisin näin. Sitten oikeastaan yksi kysymys vielä loppuun. Tämä oli tosi hyvä kysymys. Eli miten jatkossa huomioi treeniohjelmissa ymmärtämän ylikunnon mahdollisuuden? No mä ehdottomasti huomioin sen sillä tavalla, että mä aikataulutan sinne myös sitä palautumista ja muistan pitää myös kevyempiä viikkoja. Elikkä mä ehdottomasti haluan kyllä treenata kovaa ja haluan kehittyä niissä treeneissä, mutta se, että mä oikeesti ohjelmoin ne treenit silleen järkevästi, että ohjelmoin niitä silleen, että ei ole niinku liikaa jotain eikä liian vähän, vaan silleen just riittävästi nimenomaan. Ja sit sinne mahtuu niitä lepopäiviä ja kevyempiä päiviä. Ja sekin on tärkeää just sitten, että osaa myös töitä aikatauluttaa silleen, että esimerkiksi tulee viikkoon semmosia päiviä, että vaikka sunnuntaina niin ei ole töitä eikä treeniä eikä mitään tämmöstä. Et onhan toi vähän tommoista palapeliä niin kuin ihan jokaisella, että saa sitä arkea aikataulutettua, että palautuu töistä, palautuu treeneistä ja palautuu kaikesta ja sit ehtis nähdä vielä vaikka jotain kavereita tai tehdä jotain muuta tämmöstä kivaa. Ja eli ehdottomasti aikataulutan silleen, että sopivasti treeniä, sopivasti töitä, on myös semmoista aikaa, kun ei ole treeniä, ei ole töitä ja oikeesti palautuu ja ehtii levätä. Ja nyt siis aivan ihana rentoutumiskeino meillä on siis, kun me muutettiin, niin meillä on tässä uudessa taloyhtiössä saunavuoro. Ja se on siis niin ihanaa, mä en ennen ole ollut mikään saunaihminen, mutta se on semmoinen aika, että siellä ei käytä puhelinta. Sit siinä ehtii hetken sen jälkeen istuskella vielä siinä sen saunakerroksen parvekkeella ja siinäkään ei käytä puhelinta ja jotenkin on niin silleen rentoutunut olo. Niin toi on aivan ihanaa, mutta se nyt ei varsinaisesti liittynyt tähän, mutta halusin vaan kertoa, että on alkanut innostumaan siitä. Mutta mä uskon, että tää video on nyt ihan super pitkä, joten tähän on hyvä lopetella. Multa saa tulla aina kysymään, jos tulee vielä jotain kysymyksiä tähän liittyen. Mutta toivottavasti saitte tässä vastauksen nyt moneen juttuun, mikä mietityttää. Ja jos oot ite vaikka miettinyt, että onkohan samanlaisia oireita tai näin. Ja kiitos ihan hirveästi kaikille, ketkä laittoi näitä kysymyksiä. Näihin oli tosi kiva vastailla. Mulle saa laittaa myös ehdotuksia, jos tulee jotain toiveita näiden videoiden suhteen. Esimerkiksi yksi ehdotus tuli nyt Mitä syön päivässä -videosta. Ja mulla on erittäin tylsä ruokavalio, mutta voisin siitä ehkä yrittää jonkun videon kuvailla. Mutta joo, hei, ihanaa kun katsoit videon ja muista tilata mun kanava, jos haluat näitä videoita nähdä multa lisään. Ja ei muuta kuin me palataan ensi videossa. Moido!